No niin, ja heipä hei kaikille ja tervetuloa uuteen EMS-videoon. Onkohan tää nyt sitten osa 2? Tässä näette nyt nämä kaksi uutta hienoa ambulanssia, eli Helsinki 1261 Suomi-modin se VHG-auto ja sitten Helsinki 1211, mikä on taas mun luoma ajoneuvo iho. Ja tää nyt varmaan vielä vähän saattaa päivittyä noiden värien mukaan, että katsotaan vähän, että... Katsotaan vähän, että muutetaanko ton väriä vielä, koska tossahan kuuluis olla toi kattoosa kokonaan punainen, että laitanko mä sitten kun mullahan näitä monta väritystä, niin muutanko mä sitten jossain vähän väritystä ton mukaiseksi, mikä tässä on, ja... Sitten noi harmaat raidat täytyy kans vielä laittaa, mitä tossakin on. Että onhan tässäkin on, mutta tässä on vähän vaillinen vielä, että ettei sen puoleen. Muutenhan tää nyt näyttää aika hienolta, kun nää autot laittaa tästä rinnakkain, niin Mun mielestä ambulanssit on aika lailla hienoja kumpainenkin. Tähän kuuluu sitten vielä yksi lisäyksikkö, minkä mä voisin tässä vielä näytellä tässä. Ja se on tämä näin ja... Sitten tähän laitetaan sitten toinen liveri, kun ajetaan näissä tehtävissä, niin näihin tulee sitten tämmönen. Eikä Helsinki 10, eikä Helsinki 190. Eikä tämmöisillä autoilla. Ajellaan täällä. Eikä tää on tää uusi Vito, minkä mä oon luonut mistä mä oon tehnyt sitten mistä mä oon tehnyt sitten lääkäriauto. En tiedä, niin ja pystykohan tää vetään kärryäkin, on täällä kaikin koukkuja. Sit toi ikkunan tilalle tulee sitten toinen ja... Tääkin täytyy vähän varmaan vielä tätäkin autoa, punainen katto ja konepelti punainen ja... sun muuta. Mutta nyt otetaan tosiaan ja koitetaan saada vähän aikaiseksi näyttää tätä EMS-modia nyt, ja mä oon tätä nyt vähän tässä mennyt jo, että nyt pitäisi niinku pyöriä, ettei keskeyty niinku eilen. Sehän meni eilen vähän pieleen, kun se keskeytyi toi. Mutta niin kuin näkyy, täällä on kyllä punainen katto näissä autoissa, ettei sen puoleen. Katto on punainen ja noin sireenihommat vaan on valkoiset, että toisensaan punaiset. Ja sitten toi kylkihomma vielä tosta, niin se olisi punaiseksi, niin sittenhän tää olisi niin aika lailla ton näköinen. Ihmeellisesti nytkyttää toi toinen tässä. Mutta ei meillä mitään. Meillä on tehtävä Aarne-luokan tehtävä ja meillä on sydänkohtaus, rintakipunen. Jotenka ambulanssi 1211.
lähdetään paikalle. Meillä on nyt sireenikin täällä vähän uudistunut tämän Suomen muodon mukaan. Äänet on vähän kinoinen. Sitten löytyy tämmössäkin huuto-ovia täällä. Täällä on jo joitain potilaita tässä kuljetettu ennen kuin mä rupesin tätä videolla vetää, niin tätä vähän kokee, kun tätä pyöriinnyttää. Meillä syntyy 1-2-1-1 siis matkalla. Rintakipu tehtävällä. Pikkuhiljaa tätä nyt on jo oppinut pelaamaan vähän, kun on tässä harjoitellut. Siinä meni joku tuninkiauto, näitä lisäautoja, mitä mä oon asennellut. Eikä nyt ajetaan siis tällä paremmalla lanssiversiolla nyt tämmöisen nää takavalot kyllä. Autoja mulla pitäisi olla pelissä kaiken kaikkiaan 3, mutta mä en tiedä miksi se 1 auto nyt sitten tulee. Mä pistin Ruotsin Mersun. Mersumallin peliin kanssa. Sitä ei ole kyllä vielä näkynytkään. Näkee 1-2-1-1 kohtassa ollaan paikalla. No niin, ensihoidosta iltoa. Rintakipuja, kun täällä on vaivana vai? Joo, otetaas noi tosta.
Jatkin hengää. What? Mama! Fucking hell! Oh, just what is going on? Tutkitaan vähän tässä ja hoidetaan ennen kuin nostetaan tuonne auton kyytiin. Laitetaan vähän tippaa käteen ja semmoista. Nyt toi takan potilas, toi mies tulee tuonne taakse. Potilas ja sitten onkin jo. Ollaanko valmiina, voidaanko mennä? 1211. Lähdetään tästä sitten sairaalaan. Lähdetään vähän kiireellä. Otan perttana kuitenkin. Minä vähän reippaan. Häkeys 211 perillä. Thank you.
tarkoitus tosta ottaa sitten toinenkin tehtävä ihan vaan tota, että Ambulance 61 respond to it for a transport of a patient. As Ankido evade Sandy Shores. You are in code tilde W tilde white. Joo, ja häke 1211. Saadaan Celsius-luokan tehtävä. Ja vaan. Sandy Shores. Sandus Avenue, Sandus Shores. Lähdetään tuonne toiseen laitaan kaupunkiin jo hakemaan potilasta. Joo, täällä on toi call-outit nyt tollai, täällä on tullut uusiakin call-outteja tähän EMS-modiin tosiaan, ja sitten ne pystyy vielä valitteen tosta, ja on auto-onnettomuutta ja auto törmännyt henkilöön ja liikenneonnettomuus ja ampuminen ja mitä siinä nyt näkyy niitä tehtäviä, että onko siinä lähes 10, kun siinä on niitä mahdollisia häläkoodeja. Nyt me otettiin vähän tämmönen lievempi, ihan pelkästään Celsius. Mikähän tää nyt sitten olis. Joo, ja meillä on sitten tota kans tommonen kamera tuossa olemassa sitten kun pelataan. Nyt se ei kyllä näy, mutta ei kun näppyypäs. Tässä on tämmönen dashcam. Ja tästä näkee niinku jotain. Mikä ujo voi? Mikä
täällä tulee Maija näköjään takana. Toi muisti tuossa näköjään vähän eri on. Tällä hetkellä vitona toisena niinku lääkintäyksikkönä tavallaan lääkintäesimiehen aukkona. Että se vito mikä siinä näytin, niin se ei ollut se auto mitä käytetään täällä EMS-modissa. Se on saksalaisten auto mitä käytetään.
vähän valoilla viilokutella vähän, että päästä. In 100 yards, join the freeway on the left. Vähän täytyy heittää ympärikin näköjään, vähän pitkä. Tuosta äskeisestä rampista olisi pitänyt näköjään mennä. Sandy, se oli sen paloasema. Täällä on näköjään sitten, mitäs autoja meiltä täältä oikein löytyy. Täältä löytyy näköjään ambulanssi. Täällä on täällä on EMS-auto yhtenä näköjään. Ja toihan on luksivehikilepäkin autoja tuo. Ja siellä on toinen auto, sitten siellä on paloauto. Tää liittyy kyllä ihan turn niin kuin left. Tässä on mun skini päällä 405 Keski-Suomi. Keski-Suomi lukee katolla ja sit on toi nuolikuvio tuossa keulassa ja rekisterikilpi nyt siitä vielä puuttuu. Tässä on kans muutama liveri tohonkin autoon. Mut tosiaan kun näitä laittelee näitä peliin näitä juttuja, niin se on sitten niinku vähän muuttuu, että esimerkiksi tuo toisella kaupungillahan on ihan erinäköiset autot, että eihän siellä on se 301 ja täällä on sitten tämmönen. Samaten kuin poliisilaitoksella on vähän aivan omat autot, että niin, tässä nyt näkyy, täällä on tää oikein kunnon poliisiasema. Niin siinä on Mersu heti keulassa. Ja Mersu löytyy sieltä ja ambulansseja löytyy pari. Ja
pari Maijaa on siinä ja mikä tossa on, tossa on joku Rangeri. Maija on siinä ja Mersua on ja muutama pyörä on siinä. Sitten siinä on toi Swatti. Maija ja sit on Prison bussi on siinä ja täällä on tää rajaheko sitten kanssa. Onko tää nyt sitten Paletopein? Ei kun Sandy Shoresin poliisiasema, kun tää nyt sitten oli. Jaha, mitäs nyt tapahtuu? Loco! Siis nyt se kehottaa lähteen takaisin, niinku mihin se mun, menikö se mun partneri sitten niinku tonne? Mutta nyt ilmeisesti lähetään sitten tonne, joo nyt lähetään sitten tonne, noin tonne. Tänne. Eikä Paletopeihin ja siihen on taas sitten aivan omanlaisensa noi. Jos nyt autoja tosiaan laittaa peliin, niin tota, niin kuin mä oon laittanut, niin tota, olis toi nyt sitten niinku paloauto kakkonen, kun se nyt oli, vaan mitenkä se nyt meni. Jotkut tän laittaa kaikki mahdolliset paloaudot, mitä on tullut. Onhan mullakin tikasauto ja Rescue Divisionen tikasauto on laitettu ja tai siinähän tulee mukana, niin, mutta tota, siitä on niitä muitakin. Mutta on mulla niinku, onkohan se nyt tää peli justiinsa, missä on tota Brigade ja sitten on Barraksi ja sitten on tota toi, niin on kaikki niinku pelastusajoneuvoja. Yksi on tikasauto, yksi on rescue-yksikkö ja oliko se tää peli, missä ne oli. Mut kuitenkin semmonen tuli, missä oli Brigade ja sitten tota Brigade ja Barraksi ja Insurgentti, niin tota, mikä tuli niinku palokunnan autoksi. Sitten on se Piersevia, mikä nyt tuli, se Arrol Piers, sekin on pelissä, kun se vaan nyt saisi näkyvyyttä. Osaako kukaan neuvoa, kysytään tässä nyt samalla. Eikö, kun se pitäisi olla Firetruck 3, mutta
kaavanaus ei onnistu sillä nimellä. Hyvinhän tää nyt näyttää pyörivän tällä kertaa tämä. Tosiaan ne kommandiyksiköt, mitä nyt on tullut, nekin olisi tarkoitus kyllä peliin laittaa, mitä tuossa... yhdellä videolla, mikä se Suomi-Morea pelailee kanssa. Ronskunen niin oli siinä videolla tarkoitti niitä autoja, niin se täytyisi kyllä kokeilla itsekin. Tämähän on kolmiakseinen tullut ja sitten se Benson oli toinen. Asennettu ei ole, mutta on kyllä haettu näitä. Sekä sitten Esutrakkikin on kyllä laitettu näitä. Joo, ajellaan tässä sairaalalle nyt sitten tuonne paletopeihin. Mä kummastelen, se just tulko sinne sitten toinen potilas on mitä niin. Siitä menee mulla, että tämä jenkki lava-auto. Näitä tulee hinausauto vastaan. Näitä autoja on tullut aika paljon laideltua. Mä en tiedä, kuinka paljon näitä autoja täällä rupeaa näkymään. Toivottavasti aika paljon. Täällä on kuin toistakymmentä autoa varmaan lisätty. Autopäkkejä on pirun paljon laitettu käyttöön. Siinä oli taas toi jenkki lava-auto. Pikappi. Suburbani vai mikä toimii. Minä osaudot menee siellä. Siinä meni toi. Toikin auto pitäisi kyllä vaihtaa. Mun pitäisi laittaa siihen Fiat Ducata. Siinä menee taas toi uusi auto. Se on multiliveri ajoneuvo, mutta siinä on jo multiliveri kyllä vielä paljon käynyt. Oho, nyt tuli kolari. Rekka tuli päälle. Ajetaan tuota.
Siinä on toi Jaaris, on tossa, ei toi Toyota toi. Ei toi Jaaris, eli toi mikä toi. No Toyota toi Markkeera. Ei Toyota Priussi. Päästään tästä justiin perille ja näitä auton livereitähän voi tosiaan ihan helpolla tehdä, eihän nää mitään ihmeellistä vaadi. Vaan tässä. Mitä hän nyt höpisee? Ambulance 61 respond to a Ford vehicle accident at East Joshua Road, Sandy Shores. You are in code tilt a white tilt a yellow. Jaha, ja ambulanssi Helsinki 1211. Liikenneonnettomuus pieni. Koukataan nyt tosta paloaseman kautta sen verran, katsotaan mitä siellä näkyy. Näytetään vähän tätä paloasemaa, eli niinku täällähän on aika paljon, täällä on 301. Ykkönen on täällä palomiehiä, sitten täällä on toi palopäällikön auto, sitten on toi EMS, toi auto, sitten toi mun tekemä yksikkö, kaksikin kertaa. Täältä löytyy Keski-Suomi 101, sitten täältä löytyy Tikas-auto. Tämähän on täynnä autoja tää alue. Täällä on Tikas-autot ja kaksi kertaa rescue-yksikkö ja
Sitten on päällikön yksikkö ja... Että onhan tässä kun miettii, että niinku, kyllähän täältä näitä yksiköitä löytyy. Et joka asemalla on vähän näköjään omansa. Että täällä on tosiaan täälläkin vielä tämä paloauto. Tää on tää Scania kolmiakseinen. Tässä voisi olla yhtälöisen hieno Scania ja ne kaksi Scaniaa, siis se upeat autot yhtä aikaa pelissä. Että tossa nyt toi Scania on käytössä mulla. Mutta 1211 liikenneonnettomuus. Ja matkalla ollaan. Paikalla on varmaan palokunta jo ja poliisi saattaa olla kohteessa. Mennään katsomaan. Äänet, ne on kyllä aika lailla hienot. Täällä on kolme eri sireeniä, mitä pystyy huudattamaan. Mä pyrin pitämään näitä autoja niin kuin vähän niin kuin vuoron perään pelissä, että nyt mun on toi tsekkiläinen paloauto toi, mikä tuossa nyt on. Se voisi olla kyllä rescue-yksikö se, mikä nyt on tullut, tai joku muu, mutta kun pelataan suomalaisittain, niin auto on sitten Scania. Ja voisi olla se pikkuskaniakin, vaikka se mikä on siinä ekassa Suomen modissa ja mikä on myös Viirmissä. Ja... Onhan näitä autoja täällä. Ollaan siis liikenneonnettomuuteen. Joka paloasemallahan voi olla omat yksiköt ja eri värisenä tietenkin ja lentoasemalla yhtä lailla. Mä oon näin laittamassa sen Hydramaxinkin peliin, et senkin kyllä saa, kun... Oliko se nyt Hydramaxia, jossähän oli oikein se, että ne on oikein laitettu ne asetukset sille, että ei sitten kun asentaa vaan.
ja Helsinki 1211 alkaa olemaan läsnä kohteessa. Katsotaan nyt päästäänkö me perille vielä vai jääkö tää peli kesken. Jumittaako tää? Jääkö meidän peli jumiin tässä kohdassa? Vähän tuntuu sille, että jäisi. Mutta mä joudun keskeyttämään tämän videon näköjään nyt. Tähän tää nyt vähän näköjään jumittaa. Kiitos kun katsoit ja palataan seuraavassa videokautta striimissä kautta Suomimorien parissa jälleen kerran ja uuden EMS-jakson pariin sitten taas ensi kerralla. Ja se oli tällainen video tällä kertaa ja EMS-modi on siis nytten parempi ja mun mielestä todella hyvä. Ja tästä jatketaan sitten ensi kerralla kuulemia ja näkemiin seuraavan videon kautta striimiin. Se on moikka moi.